Fenster Kainala. Eikö tää ole Hessin haareen välissä se avaruuden ikkuna? Ai jaa, niinkö meinaat? Kyllä sana Kivikoski. Mitä ihmettä sä nyt vieraiden kuulen taas höpötät? Ja mistä sä ton bulebule-pullon löysit? No kerrotaan nyt kaikille Radiomafian kuuntelijoille, että vaikka tässä nyt ei avaruuden ikkunaa tsiikalla, niin paljon muuta mielenkiintoista täältä Essi ja Osmo Tarrakan mökiltä Heineslahden Savuniemestä löytyy. Minun nimeni on Gösta Sundqvist ja tässä vieressä parantelee krapulaansa juontajakollega Arne Aroma Tenkanen, vai mitä sä siihen sun sätkäis nykyisin kääri? Ei kun mä oon slyytannut röökaamisen ja dokaamisen ja pylsimisen, kun nyt alkoi uusi elämä. Niin kuin mun mummo vainaa sanoo, vaikka se kylläkin delas siihen, mut Osmokin varmaan muistaa se mun mummo vainaa. Nyt ihan heti tuu mieleen. Mut mitä muuta sulla sit jää kuin käteen vetäminen, jos ne muut lystit on kerran loppu? Mä haistan nyt perse. Mä vaan katon vähän vedätin tätä sun kerran. Joo, ja meni kyllä ihan täydestä, vaan sulla on valkkaripullo kädessä ja kärryävä sätkä sormien välissä. Joo, ja silmät tapittaa suoraan mun sieksi kuoltu alle. Sinnekö sä nyt tapitat? Vai kyllähän mä tätä arskaakin vähän sillä silmällä kottelin silloin kouluaikoina. Vai no, sekoitaks mä sut nyt siihen Silarin untoon? No ne on kuin kaks marjaa kyllä Unsken kanssa. Kummal teistä oli niin täitä päässä? Ukella. Sit sellaset merimiesmalliset puhvilahkeiset polvihoust, eli niin sanotut skraababökät jalassa. Nää liikennelaitoksen skraababökät. Se oli he kyllä Unski tai Uke. Sillä on vieläkin ne byksat jalassa ja täitä päässä tai jotain saddareita. Eikö sellainen helvetinoinen mekkana alkaa ja aamuyöstä, kun nää ne Ville ja noi naapurin kakarat. Viime kesänä mä lukkulla tai luftarilla lasattelin niitä tuolta laittorilta, on se Turo tai Turo se äijä, on joku vitun podari, et se semmoista on räntsää ja väs luftarista piipun rullalle. Ilmakivää. Ja sit se Sanne ravas vielä mun perässä tänne köistelle, et kyllä Essi sai sitä kans kertaan kajattaa valrautupannalla pääenä. Oi jumala. Se Kari on lopetti vaan koristain. Vai niin. Juu, mutta ne asiat on jo sovittu, tai se ajaa se Turo nykyisestä Osmon entistä rekkaa, kun me järkättiin sille katon duunipaikka sieltä Kuljetusrahti Oy:ltä. Me ollaan molemmat jo eläkkeellä. Näin nuoret ihmiset. Kun Osmolla tärisee kädet ja multa ne poistivat kuomahalaukku ja koko kohdu. Tai niin kuin mä Ossillekin sanoin, että voihan sitä näinkin hoitaa se ehkäisy. Sitten mun mummolta ne meidän sommella umpeen koko kotsan tai kotelo silloin nuorempana. Jumalauta on se juttu. Se ei yhtään huolehtinut siitä ehkäisystä. Tai lekuri oli vaan tyynesti todennut, että pitäisikö tää peliluola tai torttu tikata tiukasti boseen, niin loppuu se rilluttelu ja siveety elämä siihen. Se pyysi myöhemmin kyllä anteeksi, kun silläkin oli jotain suhinaa ja suunnitelmia se mun mummo vainaan kanssa. Se oli se Mertasen Tapsa Faija, eli jaa, legendaarinen Nuutti Mertanen, alias Nude. Olen kuullut vielä. Muistatko? Muistan, se senkinhän se oikein hyvin. Eikö se sit muuttanut jälkeen bändelle pudia? Niin myöhemmin. Jotain. Mut onks mä siitä kertonut, kun mä tseräsin yhden rekkaan ja olisit lähes jokin ulkomailla jokin stankikseen tai köpikseen tai hampuriin. Ja tää esimerkiksi tuo jotain pientä tuliaista, niin arvaa mitä ne toi. No mitä sä toi? Sylintäydeltä satiaisin. Niin helvetti. Eli te olette koulukavereita keskenänne, kaikki kolme. Ikävä kyllä. Niin, tai mä olin alemmalla luokalla, et mä oikeastaan tutustuin Arskaan siellä Alppilan kautsella. Älä siitä puhu mitään. Kun siellä oli siihen aikaan aina niinku lauantaisin bileet ja keimet, tai nuoriso kokoontui sinne Alppilaavan rauniolle rälläämään. No siinä tää Arne taisi olla epäilemättä aika kova luu jo siihen aikaan, siis rälläämisestä. No aina sitten kusilees komees kaares sinne kartsalle. Tai mulla on kai vieläkin se enkka, eli yli 14 metriä, kun snadisti niinku puristi tästä ihan tatin takaa tästä katoa. Tästä helppoa esittelemään niitä taitoja. Eli tää oli yhtä härskiä häpeilemättä jo silloin tää mun ohjelma-avustaja Anatoli Tenkanenko. No ei oikeestaan, kun se oli yleensä niinku aika hiljainen ja ujo kundi. Arska! Tää kalussa se rupes sit esittelemään vasta kaatokännessä. Eli ihan niinku nykyisinkin, tosissa varmaan dokailet useammin tai otat niitä rohkaisuryhmiä. Kiitos! Kun mä en edes muista, saatana, milloin mä oon viimeeksi nähnyt sut selvinpäin. Joo, mut sä oot sukka ite aina sanonut,
näissä prongiksissa pitää olla niinku luonnollinen ja oma itsensä. Joo, mut ei missään nimessä ympäripäissään tai änkyrä kännissä. No ketä vittua se kaivelee, jos me Ossin tai tää Taraka ois mun kanssa otetaan smädisti kuppiin? Tai ketä muuta kuin sua? No arviolta ehkä 300 000 kuuntelijaa, jos nyt kuvitellaan, että noin 10% on itsekin aika hyvässä pöhnässä. Tästä on nimittäin tehty oikea tutkimus. Joo. Täältä ketähäntä... Älä nyt tuo lisää. ...tulee tai näin Taraka törmästi... Anna ahria pysy suora, hei. Mitä helvettiä sä viinaa rahtaa? Essi tuon kohta komisarjalle kahvia ja ompeluseura pullaa. Mille helvettiä? Komisarja? No kun äsken sanoit, kun joku syvätarkastaja tänne pillupoliisi. Minä vaan. Ei, kun Ossi, hei. Mä sanoin, että se on niinku pillupää. Laista, nyt sinä kuule pitkä paska. Onks tää nyt sitä siideriä, millä me lähdetään niinku lentoon? Vai lamauttaaks tää litku koko keskushermosto, et sitä ei pysty koko konttaamaan? Nelin kontin vaan, me valmiiksi jo. Lolla tää liitaris niit polvisyntöjä, kun mä skolasin aikaisemmin pilleri. Tääkin kajattaa kaalia, sitä ei sitten mitä tapahtuu. No kyllä se mekin arvaa. Vai alle, et sulla on kohta ropelin perseessä ja siivet selässä. Helikopteri juuri. Tai sit sä vakat minuutin kuluttua naamalla, sit on ruusupuskissa. Kas se on aika yksilöllistä. Mä ite lähdenkin lentoon, kun leppä keihäs. Koko juhannusta juomalaskea, jos se kanssa kimpassa kilistää. Se ei ois puuttunutkin enää. Ei me oltu oikeastaan kuin yksi syö ja sit se juhannuspäivä tän pönäkän pullahiiren kanssa siellä Ollin mökillä. Joo, näin oli. Sehän on Essille jotain sukua, se sika Olli tai se ihmemies ja isännöitsi. On vaan. On. Joo, mut onneksi aika kaukasta, kun se vaimo mun äidin serkku. Siis se Market tai Granströmin Marsu. Aha. Mä en oo muistaakseni ikinä edes nähny sitä Ollin nahkaa. Tai rouva Granströmi. Se voi olla, ettei tuolla mukana. Kuulemma mä en oo kyllä menettänyt siinä mitään. Joo, mut silloin saatanas tain näköinen nuorempi siska. Älä pyrkele. Joo, tai mä tsenasin sen silloin nuorempana aika hyvin. Siis ennen kuin mä rupesin styylaa tän Esterin kanssa. Joo. Se oli joskus mun mukana rekkareissuillakin ja skulas jotain landolaa ja laulokin niin pieleen, että välillä oikein vitutti. Mitä sen oli väli? Mut nätti tai snyken näköinen se oli. Kun sillä oli vielä vittu, näin bulit. Noin öökäjät. Vielä noin alhaallakin. No, tossa se tos mun isä, eli aha. Taraka Tauno, se elää vieläkin. Nuoren näköinen mies. Samoin kuin toi Onnisetä. Vähän tukevampi kaveri. Joo, ja toi Wimbärin Vipe, eli Virpi. Virpi on käynyt kuulemma sun keikollaski sua kattomassa. Siis mua vai? Eiku arskaa. Ja mun keikolla. Vipe on 65 vielä aika hyvin säilynyt. Se on enemmän niitä arskan. Siis jäljellä. Syntynyt 65 vai? Kyllä ne sit on mun äidiksi on joskus erehtynyt luulen niinku siellä jo chattarässäkin, kun vuokrattiin vahingossa kamelin, vaikka tarkoitus oli saada alle joku auto. Mut niin, pyykkii nykyisin ihan kivasti Taunon kanssa. Tai se Ossi Faja soittelee sille sieltä Härästä tai Ripan pubista ihan muuten vaan, että mitä kuuluu. Kun ne on purjannut kimpas jo yli 10 vuotta. No niin. Eli mökin isäntä Osmo Taraka kaivoi esiin harjoittelurumpusettinsä. Tai mä en edes tiennyt, että sä oot ollut Demis Russoksen bändissä. Ja täällä on sitten tää mun salainen haaveeni. Aha. Eli tänne Holvikaaren alle vanhaa perunakletsuun mä oon ajatellut, että tehtäis sellainen vinoteekki. Tai viinikellari, missä vois kesäisin toimia sit vaikka joku ravintola. Eli tämmönen vinoteekki. Tai mä ihastuin siellä Ibizalla sen yhden tuttava pariskunnan, eli Ykä ja Rajan apartamentosin alle rakennettuun tavernatyyppiseen viiniravintolaan, eli vinoteekkiin. Tosi se Ykä nyt on ammatiltaan puuseppä tai joku timpuri, et tuskin Ossilta onnistus yhtä hyvin ne raksaduunit. Ei sitä tiedä. Aika aikaa kyllä oli syllin kyllin.
Kun tässä se kesä kuluu istuessa ja ihmetellä, että paistaako aurinko vai saadaanko sade. No niin, se täällä Suomessa vähän tahtoo olla ja yleensä sit sadetta saadaan. Perkele, tän kun tapetois, niin tänne saas duunattua vaikka millasen bordelipaari. Heti suunnittelemassa tää. Sitä kai se Tsilarjouskikin yritti duunaa sinne himaan, mut se poras jokin vesijohto ja viemäri putki, et se kämppä täytyy vodalla. Muistan tapauksen kyllä. Siihen kellui jotain skeidapykäleet ja se koko luukku dunkkaa vieläkin kuselle. No täällä ei oo mitään vesi- ja esijahtoja. Eikä mulla ois parakaan. Ei vaan. Mut mä oonkin luvannut Essille, että jonain kaunina päivänä ajetaan vaikka fillareille johonkin rautakauppaan tai rakennushandeliin ja vittu mä tsepaan sille sen räikän tai rälläkän. No sen kun näkis, niin. Kun kyllä tätäkin ollaan jo 5 vuotta kohta suunniteltu. Niinku sitä porataan niitten fillareittenkin ostamiseen. No hyvin suunniteltaan puoleksi tehty, kun edetään koko ajan kato niinku pikkuhiljaa. Vaikken olekaan mikään viihdekanava tai helppo nakki. Hän kehui mammutti meijereitäni mansikkapulliksi ja juotuamme vielä 1 oluet. Esittelin hänelle riippuvat puutarhat 1 repäisyllä. Uskaltaisinpa väittää hänen olleen ilmeestä päätellen entistäkin hämmästyneempi, vaikka vikkelät sormet jo vaeltelivat sokeritoppavuorilla ja suu hamusi punapäisiä rusinan nässiköitäni ahnaasti avoimena. Radiomafian koeläinpuisto lauantai-iltaisin suorana lähetyksenä kello 18.20 ja uusinta keskiviikon ja torstain välisenä yönä. Voi vittu. Mä en oo ikinä sanonut, että sä oot tyhmä tai typerä tai päätön kana tai pelkkä hattunaulakka niin kuin naiset yleensä. No niin. Essi, sä tiedät, että mä dikkaan sua. Niin, mut sä ajattelet kuitenkin silleen, että taas onnistui höynäyttää tota hahlopäätä. Ja luulet, että mä niinku honaat, mitä sun mielessäs liikkuu. No mitä vitun väliä silloin? En mäkään aina tiedä, että mitä sun nupissas liikkuu. Tai et liikkuuks se mitään? Ja turha tässä ruvetas krakaa tai flaidaa. Sitä tää tässä frendien kanssa. Istukaa jo ihan rauhassa. Tai sovittaa, että sä tsittaat siel grillikatoksen alla ja mä tsittaa Arne ja Jessin kanssa kuistilla. Niin ei tarvitse pöyttää sua täällä. Täällä mitään tööttäällä ketään. Mulla on tää aina sama juttu, kun mulla olis Cliffaa ja Ade ja Kivaa ja Kimistä, niin sä alat onkaan päättäs pönttähimeenä, kun joku puhki nostittu pulsari. No nyt sä sanoit, se ei oo toiseen kertaan ja väitit, että et ikinä on muka sanonut, että mä oon tyhmä. No okei, ei sovita sit, et sä oot vittu niin tyhmä ja dorka ja kumpelit oikein pelkinyt pahvipatolvana ja hidastavana häskään takia hävettää saatana. Se on kanssa kökkiin karkeske. Joo, mut onneks sulla on semmoset vaivat, et ne ei tarttu. Sä oot meidän perhe ja koko suvu ainoa tuhkamuna. Sehän on just se yleisin syy, miksi tollaset löysä letkut ja tuppikulliset tyhjäpöksyt dokas. Sitä voisi himasta syölytöllä, sori vaan. Nyt ei ota eteen, kun mä oon niin fyllassa. Joo, et sen takia tää Suomessa jätkät yleensä juopostelee, kun ne on joko homoja viihtyy paremmin poika. Ei, laitetaan joku levy soimaan. Ne, tai sit niillä on niin olematon nakki ja se erektio, että niille nauraa, että naiset päin näkö. Eikä tää vie mitään Riita tai Flightissa ollut. Kun yleensä ei selkästi kalla mua stiletille. Tai sit miuho joku valurautapannu ja pamottaa päähän. No ja Osmo puolestaan hakkaa mua airoa tai potkii tossa pihalla kuin jotain rantapalloa. Ja oikein kun sul palaa päreet, niin sit sä haet halkoliiteristä kirveen tai sen moottorisahan. Et sit on pakko pinkästi tonne naapurina tai irrata tai jolla laittamista ja kautta johonkin saare. Kun yhdestä yleensä aikaa kesit rauhoitut. Ai jaa. Yrität sä vaan niinku mielistellä mua vai? Oot sä kulta ihan tosissas? No se on kun yleensäkin nää matsit päättyy sit siihen, että pikaisesti kiskastaan koipea tai kuksitaan tässä kuistilla. Älkää nyt vaan suorassa lähetyt. Kun ne toinen tekee niinku tosi kuta, kun molemmat ollaan kärttyisiä.
Se on huomattavasti hienompi kokemus kuin tavallinen ehto tikki tai se rysä rykkyttäminen tuon makkarissa. Aijaa. Eikä ku sano sä, et mitä sä tahdot. Eikä, se on nyt sun vuoro. Mä sanon sit sun jälkeen, mitä se must tuntuu. Tai jos mä aloitan ja sä jatkat. Et jos mä sanon vaikka niinku, et se mitä mä nyt mieluiten tekisin alkaa vaikka N-kirjaimella. Voi. Ja sä sanot sit seuraavan kirjaimen. Tai jos mä kysyn, niin laitan tän kannitkin mukaan. Eli mikä se, mikä meidän miehillä on aina niinku mielessä? Kun, no mikä? Kun jos sä oot joku sotilas tai vain urheilija, niin se alkaa V:llä ja sit siinä on kaksi T:tä. Siis alkaa V-kirjaimella ja sit siinä on kaksi T-kirjainta. Hetkinen, tää pitäis kyllä tietää. Kun mä tunnen sut niin hyvin. Mä tiedän. Mä tiedän mitä sun mielessäs liikkuu, vaikka sä pidätkin mua niin tyhmänä. Se on nimittäin laita. No kyllä tällaiselle janoselle joka paikan höylälle tai tangoruhtinalle vielä muutama mukillinen maistus. Tai vaikka koko ämpäri. Se on kiva kuulla, kun ei tätä yksin pistä keittää kuin karkeita 2 litraa. Onko näin? Ja tää on 10 litraa kanisteri. Vaikka sunkka, kun pylättää paskahuusen takas tänne kuistelle, niin se on taas naama solmussa heti huutamassa, että nyt loppu se läträäminen. Joo, mutta eikö se sanonut, että se lähtee himaa, tai sen takia se jätti nämä vehkeetkin tää kuistelle. Mitkä vitun vehkeet? Noin. Mä luulin, että se pinkas paskalle, kun se sitä pullaa mässyt jo taas monta metriä. Mä oli kyllä perkeleen hyvän makuinen pitko. Ja pitkä. Mut lähtikö se Levanderin kulli sit kuitenkin jo takas tadiin, kun tässä on tää akkumuuntaja, reppu ja kannettava miksauspöytä ja molemmat sunkan mikit, kun se puhe pitää tulla aina stereona. On ne ainaskin päällä, kun valo vilkkuu. Eli halo, halo! Kuuleeko Harma Jukka? Hei baba riba! Miksei radiomafiassa soiteta mun biisejä enemmän, hä? Vai pitäisikö vähän palauttaa mieliin, mitä tapahtui eräässä tietyssä tilanteessa, kun siitä, Jukka, puhutaan vieläkin, että pidä mielessä, kun mun seuraava älppäri ilmestyy. Loppu! Ja loppujen lopuksi luvassa oli kuin olikin huusholli-piiskaa ja herkkuparrua. Riippakellit roikkuen Ismo käytteli instrumenttiaan kuin aikamies, joten lahjoitin hänelle lemmenlippaani avaimet ilomielin. Kuntosarvi sykähdellen hän työntyi syliini ja antoi heti aamutuimaan aikamoista haipakkaa. Kirjoita ja kerro, kuinka koe-eläinpuisto ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radiomafia, koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Siis Radiomafia, koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024. Joo, mut mulla on tänään kiteellä keikka. Et tuskin me nois nadilla jollalla sinne saakka jaksetaan soutaa. Joo, siinä on purjeita. Ja toralta saada se sähkövatka jo lainaksi. Sähkövatka? Joo, toi se kaksileppanen Kenwoodi. Joo. Olihan tää. Mitä ne jätket tää suuri tehty? Joo, kummeskin kakalla siellä suuntaan hyysessä. Joo, kyllä. Joo, kun mun piti sieltä talakautta reiästä kurkata, kun se dörtsi oli vuosessa, niin sieltä näkyy sitten soittaja kuuden karvan. Helvetin, kun ei rauhassa saa paskalla ja istuu. Mikä täällä nyt on hätä? No ei nyt enää mikään, kun läskimaha löytyy. No, varos vähän. Me luultiin, että sä oot lähtenyt livohkaan ja jättänyt mut ja tän lähetyskaloston tänne kuistille. Helvetin hyvä idea olisi ollutkin tosiaan. Kato, kun mulla on kiteellä tänään keikkaa, että mun pitäis välttämättä olla ihan kohtia kuppilas. Tänne fyrraa bändin jätkät mut fyrkat ohi. Kun ne on aikaisemminkin väittänyt, että ei ole näkynyt mitään rahoja. Tai sit napsi kertoo jotain satuja ja tarinoita, joku akka pöllyn ja sun pätäkät.
Ja sunkka ainaskin tsennaa sen Raatosen napsin vai mitä? Valitettavasti kyllä. Kun napsi on vielä omasta mielestään niin kuin naisten mies. Mitä? Sitä ei. Se on tosi vittumaista, kun se tepastelee siis teitsillä pelkkä banlohaalari ja koolopaita päällä ja kommentelee niitä kimmoja riviä ja selittää suuvaarissa, että hitsi jumpura vielä muutama sykäys, niin mun säkit räjähtää. Tai se voi sanoa ihan mitä tahansa ja kenelle tahansa ja väittää, että hän on vaan niin rakastunut. Tai Turre laudaas meille autoa, kun se ei enää tähän aikaan illasta ajo kunnossa. Mä oon ite vetänyt vaan 2 kaljaa ja nekin jo silloin aamulla. Mä voisin kyllä ajaa, kun ei me Osmon kanssa edes tiedetty, että sä oot joku tangolaulaja. Niin vai bungaaks Jöden meille taksikyydin? Kohta alkaa katsot tulla kiire. No, en varmasti bungaa. Täältä on vittu vähintään 500 kiloa kiteelle. Nyt ei auta arska muu kuin kävellä sinne keikkapaikalle. Ei se eka kerta ole. Ei, mua on perkele kuule lennätetty keikalta keikalle kopterilla. No, se voi olla joo. Ja Seppälän Masa ja Teurosen Juise mun bändistä uhkaset. Seuraavaksi hommataan vaikka oma suihkukone. No, iso ton pojilla suunnitelma. Tosin sit käydään vaan suurlavolla soittamassa, kun läheltä pitää löytyä lentokenttä. Löysit sä Ossi niitä aurinkolaseja vai pitääks mun heittää koko setti silmät punaisena? Ne sopis hyvin sun enää väri, punaiset silmät. Haista sinä perse. Tässä olisit ainakin agentilasit tai röntgenrillit. Ja näkyy selvästi, et sulla aika likaset kansarit. Älä viitte. Eskille ei oo oleskaan alushousia. Anna mä tsiikaan välillä. Ei, kun mä olin vahingossa nostanut se esikypsennetty ja kuoraa pullapitko siihen pöydälle. Ai niin. Joo, ettei se mikään ihme oo, jos se sua juoksuttaa siellä paskahuussa. Vähän on varma, kun pitää syödä aina kaikki pullapit. Joo, kun se maistuikin enemmän hiivalle kuin vademman hiivalle. Kyllä, nimenomaan hiivan maku on suussa. Vaikka mä yleensä käytän kyllä ehkä vähän liikaa kardemummaa, kun se on niin mun mielestä oikein kunnon pullapitko perusmauste. Kardemumma. Joo, mutta ei se siinä kyllä paljon maistunut. Ei, et vittuks sä siinä mistään täällä oikeutelet. Meet nyt sinne paskalennäkselle mosahtaa sun sortseihin. Mut sunkka hei! Siellä ei oo paperii! Kurkistaessani ampuma-aukosta sisään hulajapurkkiin tunsin kuinka ilokalikkani kovettui ja orkkukippi ojossa ryhdyin lähemmin tutkimaan jouhimertaa kuin uros huorentaa horokolli. Temmi taisteluasennossa näppäilin kimmakaverin karvahaitarista kipakat polkat, jonka jälkeen suoritimme niin sanotun kuivapesun ja rasvahuhtelun useampaan kertaan. Leputin lertsikkaa Revanderin eli Rönttösen päällä ja jo kohta saivat naavapallit taas sellaista kyytiä, ettei paremmasta väliä. Kirjoita ja kerro, kuinka koe-eläinpuisto ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radiomafia, koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024, Yleisradio. Siis Radiomafia, koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024, Yleisradio. Ohjelmaanne kuunnellessa sujuu se patja tanssikin paljon paremmin ja vähän kokeneempikin. Majavan pamputtaja saa uusia ideoita, vaikka emännällä olisi kukinta-aika, eli rättärit ja happy days. No niin kuin on kuulemina sitä sun kaveri sähkimistä ja ähellystä, niin tässä kuistilla on kyllä niin kuin kiva tunne. Eikö oksi joo? Ilta-aurinko tai mollikka just painumassa tonne skutsin reunan taakse. Vielä kun noit naapurikakarot sais turvattukkoon, niin tää ois ihan oikeesti hieno paikka. Mehän saatiin tää Ossin kanssa oikeestaan ihan niinku vahingossa. No miten te sait? No kun se yks Heikelä Kalle halus välttämättä vaihtaa tän talon ja tuontin niihin korkeintaan 100 arvoisiin tulitikkutehtaan osakkeisiin. Älä perkele. Mut ei siitä oo sit mitään kuulunut, et ehkä silloin sitä Fyrkendaalia muutenkin ihan tarpeeksi. No varmaan, jos sä kerran noin tekin. Nyt ois ihana kuunnella jotain vai kooppera laulua tai operettia.
kun mähän oon itsekin harrastanut karaokea. Ootko? Joo, sikäli mun musiikkimaku on monipuolisempi kuin esimerkiksi Osmo. No mitä se kuuntelee? Kun Osmo kuuntelee vaan päiväkaudet Beatlesiin ja Bay City Rollersiin. Vittu, se on sekas. Tero Luotola tässä, Audi. Jörnimisen jälkeen toisiksi parasta ajanvietettä taitaa olla Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman kuunteleminen. Ja jos mä satun ole yksin, niin mä saatan tehdä sitä yhtä aikaa. Leiposiks mäkin jonkun kakuun? Kun se ei kastista paljon painoa ja siitä on kiva leikkaa siivu, kun ollaan tien päällä. Siis antoiko se Turo ihan oikeesti luvan londata sitä sen auto vai pöllit sä siltä nää avannut? Eikäs ne olisi pöydällä tai lipaston laatikossa ja Varja sanoi, että se pistää puhumaan kuin pimppari tai ampi aina oli pistänyt sitä kurkkuun. Kun Turo oli jättänyt se likeri rinnan siihen saunan rappusille. Ja sit vasta tokatessa sä olin hiffannut, että siellä oli ollut useampi ampiaisia siinä pullassa. Et siellä se röhnätti persen pystyssä ja yritti äristä jotain. Kun sä sitten muista donannut ja ympyrän niitten uimarannan ympärille, niin nyt sit tiedetään, että missä se tänne raja kulkee. Et täälläkin hetkellä nyt on kaislaamata valitettavasti naapurin puolella. Ai jaa. No, mistä ne nyt sitten tontirajat sen tarkemmin tietäis kuin me? No siit hiekka on pienetest ympyrästä. Me ei turhaa sit kiertellyt niit kiviä. Oh yeah. My name is Tenkanen. Arne Tenkanen. Ja Radiomafian suora koe-eläinpuisto-ohjelma alkaa lauantaisin heti kello 18 uutisten jälkeen. Nyt vaan hittapuisen syöksyhampaan takas sortseihin ja lopetat lämpimistä. Sori vaan, mut mä en oo mikään rööriroomi. I like girls. Oh baby, it's our time. It's our time. Vahtava meno, tiukka etukeno, herkällä taksilla, rumpusatsilla, jee, jee, jee. Vahtava meno, tiukka etukeno, herkällä taksilla, rumpusatsilla, jee, jee, jee. Vahtava meno, tiukka etukeno, herkällä taksilla, rumpusatsilla, jee, jee, jee. Taatana kusipää voit sanoa, että mä en jatka käteen ja imen munaa. Sitä paitsi tuo uikkari näyttää ihan liian piukelta sun päälläs. Vatsanmarja taas lihannu. Älä nyt huuda, kun koko saatanan kylä kuulee, kun sä kailotat. Eihän mä niitä huuda. Tai jos huudakin, niin se on vittu mun oma asia, kun kerran omalla tontilla ollaan. Tosi naapurin nakke nakuttaja on jotain kiviä sirotellut mun uimapartani ympärille. Mut ei se mitään. Mä tippaan joka stevu ensi yöllä lasin läpi, niin et se ei oo Lasse huoneeseen. Kun ne ei kato puupäässä tullu ollenkaan, nää isommat kakiet. Tonne helähtiset rantsusta huutamasta. Eikä mä ikkivi saa mihkään heitettyä. No, paljon äitään 30 kilon simalle. No, nyt sä ajan sun kaveris jeesahti. Nyt et Ossi jumalauta petä mua, kun mä sun tätä yhä ainoa kerran jotakin pyydä.
että ei se musta on kiinni. Mut etsi kun sä jotain päässä, niin kun esimerkiksi mun mono, niin eihän se mihinkään halu lähteä. Ketä potkit täällä? Minä töitte hyppä, turpa tukon tätä, painaa turpa rullalle ja rulla taskuun. Haluatko sä uudestaan tästä Airosta? Älä hosu nyt se Airon kanssa siinä. Et mä luulen, että nyt teidän molempien kannattaisi kyllä vähän rauhoittua. Ja Ossi voisi käydä pyytämässä naapureilta anteeksi, kun kartan tai tämän karttaa piirretty viivan mukaan. Tää teidän tontti loppuu heti tähän talon kulmalle. Et ei tämä ole mikään rantatontti. Mitä? Jätkä perkele! Nyt perut salastaan, mä kamaltan sua seuraavaksi täällä Airolla otsaan! Älä osu nyt se Airon kanssa! Tää Airo ollu rantatontti! Tämä ei ole rantatontti! Ja vietään koko järven komeammalla paikalla! Ei kun noi paskapäät tuli ja pilas meitä maisema! Kun mökkikin on kuin joku jumalauta käkikello! Otat sä Arska hei toisesta kädestä Essiä kiinni, Osmo saa sidottua sen kädet selältään. Mä kiitän kaikkia kuuntelijoita seurasta ja toivotan oikein mukavaa illan jatkoa. Ettäkää raikutte molemmat, kun narujatkaa! Ei tässä hoituta missään. Mä lähdän, kun mä saan kädet irti ja hoitastuu teitä lailla! Eli me tapaamme taas ensi viikolla, et ei muuta kuin moi. Kato perkele, sä oot kiskassu koko kanisteri tota lennänliköä. Ei vittu, Estri! Miten se kaikki rankaa?